Nyt on sitten Phuketti haettu ja mennään takas Kotsaan, saatana. Tulipas nassu täyteen, saatana, kun otti vähän tässä tällaisen pizzan söinin. En jaksanut edes syödä koko pizzaa, tannoin sitten rontille loput siitä. Mennään täältä. Mennäänpäs täältä. Mennäänpäs perkele täältä näin. Tää on tällainen maisemareitti. Maisemareittiä pitkin mennään. Täällähän on jumalauta muuta liikennettä. Tää on harvinaislaatuista. Voi voi, nää on rankkoja nää eläkeläisen viikonloput, kyllä. Tää on tosi rankkaa. Oho. Pitäisköhän aloittaa päihteetön elämä? Aloita päihteetön elämä. Saaga, aloita päihteetön elämä. Vaikea on kuvitella meidän päihdespesialistin elämän päihteetöntä elämää. Oi, oi, oi. Tää oli meidän vaihtoehtoreitti. Vaihtoehtoreitti. Tää on ihan turha tää stop-merkki tästä. Tää ei niinku paranna millään tavalla turvallisuutta mun mielestä. Onpas ollut taas ihmeellisiä liikennesuunnittelijoita. Ai ai ai. Mikähän hörkkävuttunen siellä menee? En tiedä.